ensi viikon maanantaina, nyt on keskiviikko, tämän kärryn teippaus. Ja siihen mennessä meillä pitää olla kaikki nämä kylkipalat, keulapalat maalattuna ja valmiina, joten kiire tulee oikeasti kyllä. Eli täällä on sähkärit tehnyt hommia. Meillä ei ollut oikeanlaista sulaketta, niin tähän tuli 100 ja 150 ampeerinen tämmöisellä hienolla liitoksella tuohon. Katsotaan mistä nousee savua. Yes, meillä on sähköinverteri takaa. Nyt on sellainen vähän erilaisempi mukava päivä, että tämän kaiken kiireen keskellä niin pääsee käymään katsomaan meidän yhden iso yhteistyökumppani, eli Lämmöksi Oy on Kalajokinen yritys. Ja sitten niillä on itse asiassa toinenkin firma, joka on niin Kaunis Metsä, niin niillä on tänään Kalajoella työnäytös, niin käydään katsoa, että mitä tuommoinen yritys kuin Lämmöksi Oy sitten tekee oikein. Niin käydään siellä pyörähtää ja mukava näin ennen kauan alkua, niin päästä näkemään just yhteistyökumppaneita ja kysellä vähän niiden kuulumisia. Nyt pikku matka Kalajoelle, niin katsellaanpa Kalajoelle. Keskikorpi keskellä korpea, eli metsän keskellä. Olemme saapuneet katsomaan, kun Ponsse tekee töitä. Eli Lämmöksi Oy Kaunis Metsä, niin niillä on täällä metsänäytös. Ja se, miksi ollaan täällä, niin totta kai halutaan käydä tukemassa meidän yhteistyökumppaneita ja Lämmöksi Oy on yksi niistä. Eli nehän tosiaan ostaa puuta, hakkaa sitä tällä lailla ja sitten ne tekee myös energiapuuta. Niillä on monenlaista hommaa. Mutta jutellaan nopsasti yhden Kalajoen ostajan kanssa. Niin se voi kertoa hieman lisää, että mitä täällä tapahtuu, mutta sen voi sanoa, että tähän mennessä en ole syönyt vasta yhden makkaran. Koitetaan katsoa, että montako mä jaksaa syödä tässä päivän aikana. No niin, täältähän meiltä löytyi kuule Kalajeus. Onko sä myyntitykki vai ostaja vai miten se pitää olla? Esittelepä ne ihmiset. Morjesta kaikille. Mä oon ostomiehenä, toimin tässä Kalajokilaakson alueella ja puukauppaa tehdään, että semmosella vakanssilla ja tittelillä paukutellaan eteenpäin. Kyllä, eli nyt tosiaan mähän on puhunut, kun enemmän näkynyt meidänkin autossa Lämmöksi Oy, mutta samaa periaatteessa tai ainakin aika paljon yhteistyössä on tää Kaunis Metsä. Eli Kaunis Metsä, niin kerropa, mikä se sitten on? Joo, eli Kaunis Metsällä me toteutetaan tätä puun hankintaa ja tehdään puukauppaa ja ostetaan ihan yksityisiltä metsänomistajilta puuta ja myös yrityksiltä ja kunnilta ja kaikilta toimijoilta. Että kaikilla, joilla on puuta myynnissä. Mulla ei ole tällä hetkellä risua siinä ja mä luulen, että mun ei kannata niistä kahdesta männynpätkästä, mikä sillä myrskyllä kaatui, niin ruveta soittelemaan kuitenkaan. Mutta tosiaan teette varsinkin isoja palstoja ja sitten tietenkin varmasti vähän pienempiäkin. Kyllä. Pyritään semmoisiin kokonaisvaltaisiin ratkaisuihin, että pyritään palvelemaan se asiakas mahdollisimman hyvin alusta loppuun asti, että ei jätetä niitä niin sanotusti huonompia kohteita pois, eikä kääritä kermoja kakuun päältä, että pyritään saamaan semmonen viimeisen päälle hyvä lopputulos kaikin puolin. Kyllä. Mä oon tietenkin aina ja varmasti siellä, joita koneet kiinnostaa, niin mikä tuo on, mikä tuolla on? Me ollaan jonkun verran mutta siis tämähän on niinkö motohan tuo on. Kyllä, siellä on Ponsse Scorpioni työssään parasta aikaa ja mehän työskennellään tämmöisissä korjuuketjuissa, että siellä moto pyörii 2 tuurissa ja ajokone sitten ajaa puuta tien varteen, että semmoisella paletilla pyöritään tämän meidän oma korjuuketjun kanssa. Kyllä. No sitten vielä miten se nyt, jos mulla sitä mehtää on, niin miten mä sitä saan myytyä tai mihin otetaan yhteyttä? No meikäläisen tietysti. Niin. Ei mitään yhteydenottoa, vaan meikäläisen suuntaan tässä Kalajokilaakson alueella, jos omistat mettiä ja haluat, että niille jotakin tehdään, niin se kyllä järjestyy. Että joko puhelimitse tai sähköpostilla tai somen kautta, niin siitäpä se nyt kähtelee eteenpäin. Kyllä. No niin, ei mitään, mutta nyt lähdetään katsomaan, saanko me syötä. Mä justiin sanoin tuossa videolle, että yhden makkaran on vasta syönyt, että kyllä siihen ei voi jättää, että aina pitää vähän enemmän syödä sitä. Niin kyllä. Käydään kattelemaan vielä tuolla. Noppitietona muuten semmonen, että mähän olen ajanut myös ajokoneella. Pihalla on siirtänyt 13-vuotiaana tavaraa, kun kummisejällä oli koneita silloin. Pikkusen on muuttunut siitä ajoista koneet ja en tiedä, vieläköhän tuo luonnistus. Oonhan mä silloin testannut itse asiassa Lämmöksi traktorimalli, niin sillä mä oon testannut silloin tehdä. Eikö kaivinkonemalli. Mutta oli mukava käydä täällä pyörähtää. Keli on mitä parhaa. Ei vois ajatella, että miten voi olla maaliskuussa tämmöiset kelit, mutta näköjään ne voi olla. Ja nykyään kun me ollaan tätä kuorma-automiehiä, niin katsotaan tässä, että ei se olisi ollut tuo Volvokaan pahan näköinen. Siinä on ja näyttää olevan RST-stiili
putkia keulassa ja on vähän aluvannetta ja kaikkia, mutta nyt meidän pitää lähteä jatkaa meidän kärrytyömaalle ja katsotaan mitä siellä rupeaa tapahtuu, mutta ei mitään, seuraavaan paikkaan. Me ollaan erittäin huonossa tilanteessa tällä hetkellä, eli meillä on kärry melkein valmis, mutta ei täysin valmis ja me ollaan tuhlattu kaikki meidän rahat. Mutta me yritetään korjata nyt sitä semmoisella vähän epätoivoisella tavalla, eli me laitetaan meidän koko verkkokappa -20% alennukseen koodilla ACS. Eli sieltä löytyy esimerkiksi tämmöisiä aurinkolaseja, aurinko paistaa komiasti, pääsiäinen lähestyy. Niin esimerkiksi nämä aurinkolasit löytyy sieltä ja kaikki muukin vaatteita löytyy, juomakuulereita, tarroja ja kaikkea semmoista. Niin kaikki tuotteet koodilla ACS 20% alennusta, mutta tätä herkkuahan ei kauaa kestä. Eli 25. päivä ensi keskiviikkoa asti on tää alennus voimassa, niin nyt koittakaa jeesata meitä ja käykää tyhjentää meidän verkkokauppa. Tuli käymään KK-moduulilta hakemassa meidän laatikosto-osia. Täällä ne on maalattu. Siinä on kannet, siinä on akkukotelo. Ja täällä itse toimitusjohtaja on lastaamassa hienoa laatikkoa. Mukava saa nyt sen viimein paikalleen sinne, niin saa ulkoa päin sitä huomattavasti valmiimman näköiseksi taas. Nyt siellä olisi laatikko alla ja akkukotelo siinä sen vieressä. Sinne tulee meidän akku. Ja sinne tulee inverterit sun muut todennäköisesti. Mikä tulee illalla niitä sähkäreitten kanssa laittaa tänne. Huomenna saadaan sitten ne pellit, mitkä saa maalata tähän kylkeen ja viedä ne maalaukselle. Niin sittenpä se olisi aika pitkälti ulkoa päin semmonen, että sitä pystyisi laittaa teippaa. Nykkä tulee kiinni. Ei sitä vielä tiedä. Toivotaan, että se pysyy. Onko sä testannut meille painetta täällä? Ja mä laitan sen paineen, että täytyy mahdolliset vuorot ja yksin sitten löydä. Enää ei voida. Ei vuorot, mutta se varmaan vedellään jos vuoto. Tuolla saa paremmin testattua sitten, että pelaa. Mutta neihän tuolla näyttää olevan, että pari paaria on painetta ja ei ole laskenut paine, eli tulee hyvä. Täällä on semmoset hommat meneillään, eli sähköhommat on edistynyt ja täällä on nyt tullut lisää porukkaa taas sähkömiehiä ja tämä näyttää tältä, eli katastrofilta. Eli kun meillä oli alakuussa tarkoitus tosiaan akku, että se olisi tuolla eessä, mutta se tulikin sitten tuohon laatikkoon ja tästä syystä me joudutaan vähän jatkaa sitten noita tiettyjä piuhoja, niin sinne tuli jakorasia tuonne pohjaan ja sitten tuossa on vähän kaikkia muita mitä on jatkettu johtoja ja sitten joudutaan virtapuolen johtoja kanssa joudutaan jatkaa. Tänne keulaan meille tuli sitten tämmöiset jakoblokit, tai siis meillä on vasta yksi, mutta tämmönen bloki sitten mistä jaetaan virta lähtee oikeaan paikkaan. Ja nyt joutuu vaan ostaa vielä yhden lisää tuommoisen jakoblokin, että saadaan maapiuhollekin kaasia. Tässähän on tää akkujärjestelmä semmonen, että se ei ole niinku rungossa ollenkaan, eli niinku ajoneuvoissa yleensä on, että maa kulkee rungossa, niin tässä ei kulje, että ne kulkee ihan omanaan molemmat. Siinä olisi toivottavasti viimeiset rauhat meidän motorhomeen, eli siinä on eteen suojalevyt ja sitten on rengastellingit ja sitten täällä on kylkipellit kaikki mitä on, niin semmoset ne on ja ne pitäisi saada nyt aika tiukalla aikataululla paikalle, että päästään teippaahan ja tarkistetaan kaikki kuntoon, mutta nyt jatketaan. Raskas suunnittelupaino siinä meille kylkipeltien suunnitelmat ja siinä ei mennyt kauaa, niin meillä on täällä kylkipellit, jotka rupeaa siihen istuu paikalle. Eli tosiaan profiilina on saman tyylinen kuin tää on tää. Täällä me vähän hitsattiin tätä, niin tuolta joutuu pikkusen vielä fiksaamaan näitä maaleja tästä. Mutta sen näköiset tulee kylkipellit meille, eli tää pellitetään koko heela-systeemi. Aivan ei kelevannut mun yksi tekemä rauta tuonne taakse. Paikalla hei. Pitikö rälläköidä se ja tehdä uudestaan kokoon? Ei, tää on siis uudestaan tarvittu. Vähän kuitenkin sää. Pieniä säätöjä vai? Kyllä. Jos sä yksin oot joutunut kaikki tekemään niitä. Kyllä niistä on hyvät. Tosiaan laitetaan tommosilla pallokantaisilla pulteilla ne tuohon kiinni tähän kylkeen ja se jatkuu sitten laatikostona siitä. Ja portaakki meidän pitäisi häivyttää sinne sitten. Tää on ihan uusi. Tosiaan laitetaan tommosilla pallokantaisilla pulteilla ne tuohon kiinni tähän kylkeen ja se jatkuu sitten laatikostona siitä. Ja portaakki meidän pitäisi häivyttää sinne sitten. Tää on ihan uusi. Tosiaan laitetaan tommosilla pallokantaisilla pulteilla ne tuohon kiinni tähän kylkeen ja se jatkuu sitten laatikostona siitä. Portaakki meidän pitäisi häivyttää sinne sitten.
Täälläkin on jotakin sähkötöitä menossa. Miten mennä? Joo, ihan hyvin. Pitäis saada nuo isot kaapelit tuonne. Tämmöisiin blokkeihin tuonne tulee miinukset. Tuonne plussat. Kyllä. Sitten pitäis vielä tietää mitä tekee. Niin se on, mutta mä en yleensä tiedä. Mä vaan teen. Niin mäkin. Tää on mielessä. Eikä tässä mitään ihmeellisempää. Ei vihti heittää sitä Matti Nykäsen kommenttia tähän. Laitetaan nyt ensin näppeille. Kauan tätä on odotettu, mutta nyt se on mallillaan. Kaikkia on odotettu kauan ja kaikkia on rakennettu kauan. Täällä on sähkärit tehnyt hommia. Siellä on inverteri, eli meille valikoitu inverteriksi Finjectorilta samanlainen, mikä meillä on ollut bussissa. Ja sehän on painava ja se laitettiin tuonne laitaan kiinni ja akku tosiaan tuli nyt tähän väliin. Täällähän on tämmönen, meillä ei ollut oikeanlaista sulaketta, niin tähän tuli 100 ja 150 ampeerinen tämmöisellä hienolla liitoksella tuohon. Äläkää huoliko, se ei tule jäämään. Akku on tosiaan täällä. Se ei ole vielä pultattu kiinni tuonne tuo akku, mutta se tullaan pulttaa sinne kiinni. Ja tää on nyt sitten, että kun vaikka rengas räjähtää, totta kai voi lähteä kaikki pois, mutta tää on 3/5 millinen on tämä meidän levy, rautalevyllä kiertää ja sitten siellä on vielä RHS-runko, että kyllä se aika jytky on toi. Inverteri on siellä kiinni ja ensikäynnistys. Elikkä nytkö se rikotaan? Nyt se rikotaan. Katsotaan mistä nousee savua. Me tehdään ensimmäinen testi sillä, että ei laiteta vielä siihen, vaan testataan, että toimiiko se inverteri akulla. Ja mäpäkään painaa nappia tuolla, meillä on sisällä, kato se ohjauspaneeli, niin kokeillaan, koska sieltähän se on nyt tällä hetkellä pois päältä. Nyt ollaan jännää äärellä. Power Saver, auto. Kato, sehän lähti käyntiin. Telekkari lähti päälle. Täällä on jännite patterissa 27,6 volttia, output loadi 12%. Work mode inventory! Yes, meillä on sähköinverterin takaa. Testakkaapa nyt lykätä se siihen maasähköön, tai äläkääpä lykäkkökään. Tarkistetaan ensin dippikytkimet ja asetukset, että meillä on litiumiakulle tuo oikea lataus, koska tässä pystyy valittamaan sen, että se on litiumiakulla. Dippikytkimien tarkistus. Siinä se nyt on. Pellityksiä. Vähän näyttää vielä sillä lailla karulta, kun on tuo väriset ja tuo ei taida aivan ylhäällä olla tuo nostin, niin semmonen siihen tuli. Tähän tulee tietenkin nyt sitten kilpi keskelle ja sitten siihen tulee muutamat sitten niin äärivalot vielä tuohon ja sittenhän meillä tulee sivuäärivaloja tulee sitten näihin nurkkiin tulee töttöröt niitä valostoreilta. Tulikin jo, niin päästään sitten myöhemmin asentaa ja näihinhän tulee sama valostoreen purelluksia, tulee koko kylki täyteen sitten ja täällä olisi nyt paikallaan takanurkkapala. Laatikostohan on siinä ja täällä on kylkipalat on nyt siihen laitettu ja siinä on semmonen homma, että ne on vähän lirppanat vielä. Niin tarkoitus on, että me laitetaan tänne todennäköisesti semmonen rauta sitten, mikä tukee tuon oikeaan paikkaan. Eli nyt se on tuon näköinen. Ja vanteethan meillä tulee olemaan jonkun verran sisällä, vaikka siinä toiset nyt tietenkin uupuu nuot. Niin ne ei tuu aivan tuohon huulelle, mutta sillehän me ei maheta mitään. Nyt toinen puoli on pellityksestä valmiita, niin täällähän on meillä nyt muutakin juttuja saatu valmiiksi. Eli Mauno ja Nuutti oli täällä kaverina, niin siinä on nyt kytketty maasähköön tämä vehe. Eli se on nyt kytketty kokonaan siihen ja se toimii just oikein. Sitten meillähän on täällä on laitettu keulasta sen verran, eli meillä on keulapellit on kaas tullut. Ne on tuolla, mutta niitä ei ole vielä ruvettu laittaa paikalle. Eli ne olisi tarkoitus sitten huomenna laittaa paikalle. Mutta se mikä oli se hieno juttu, niin meillähän tosiaan saatiin sähköihin tämä. Eli täällä nyt kun avataan tää, niin tämähän on tosi paljon tilaa täällä laatikostossa. Täällä on oikeasti hyvin tilaa. Ja siellä on meillä inverteri ja tällä hetkellä ollaan maasähkössä ja tuo inverteri lataa koko ajan sitten meidän akkua, mikä meillä tuolla on. Ja siinähän on semmoinen mahdollisuus myös meillä, että jos tämä akku ei tule riittämään, niin meillä on paikka toisella puolella, että me pystytään just saman paikkaan laittaa sitten tuo laatikko tehdä sinnekin ja laittaa toinen akku, mutta sepä näyttää sitten tämä kauan alku ja ekat reissut, että miten se oikeasti pelaa, että kun lähdetään testipäiville. Ja
seuraillaan vähän se. Ja tuleehan meillä aurinkopaneelia tulee sitten katolle. Mutta seuraavat hommat jatkuu sitten, eli kylkipellit tälle puolelle loppuu. Ja tässähän mennään niinkin tiukalla aikataululla. No, kello on niitä vaille 11 on nyt illalla tässä. Ja meillä on ensi viikon maanantaina, nyt on keskiviikko, tämän kärryn teippaus. Ja siihen mennessä meillä pitää olla kaikki nämä kylkipalat, keulapalat maalattuna ja valmiina, joten kiire tulee oikeasti kyllä. Eli ne pitää olla maalattuna ja asennettuna paikalle. Koko mulla tehdään maalaus siihen ja sitten tosiaan niin teippi vaan päälle, kun kaikki on tehty. Mutta nyt mehän ei hirviästi olla tässä, vaikka nyt meillä on niin aikataulu on tosi tiukka, eli yksikään asia ei kärsi oikein niin mennä vihkoon, että keretään, niin me ei olla kuitenkaan ruvettu oikoon missään jutuissa. Että ainut mikä on semmonen, niin on tää meidän rosterisäiliö, että sitä en hitsannut tuota polttoainesäiliötä siitä ollenkaan käyttöön ja se jää nyt kokonaan pois siitä, että katsotaan tulevaisuudessa, kun se tuli tämä virhe, että tuli otettua liian ohkaisesta rosterista tuo säiliö, niin me ei sitä saatu hitsattua. Keulasäiliö on meillä vielä, mutta me ei tehdä sitä, vaan käännyttiin siinä sitten ammattilaisen puoleen, eli Santa Claus Steel Himangalta, niin se hitsaa sen meille, että katsotaan, että siellä ammattilaiset niin uskoisin, että onnistuu vähän paremmin kuin meikäläisellä hitsata sitten se kasaan. Katsotaan miten siitä tulee, mutta se olisi tarkoitus ensi viikolla saada, mutta me pystytään kuitenkin pellitykset tekemään tuohon ennen sitä säiliötä. Mutta eiköhän se tästä jatku. Kiire tulee, sillä ei vaan mitään, mutta kaikki me tehdään. No niin, ollaanko me Tepi lopetettu nyt se motorhomin rakentaminen ja siirrytty tänne kokonaan tänne kilipautopuolelle? Kyllä me ollaan, sehän on niin hyvällä mallilla jo. Kyllä se on, joo. Näin saadaan paremmin. Joo, tämä näkyy, ei oo niinkö tästäkö kahtoo äkkiseltä, että täällä on molemmissa tyhjänä tämä voimanpesän paikka. Koitetaan ruveta täyttää niitä pikkuhiljaa ja kuituosat meillä menee paikalleen ja teippiukkokin tulee joskus. Täällä on vaihelaatikkokin, Tepi siihen Stefan kävi pukkaamassa paikalleen justiin, sekin odottaa suoraan sinne menoa. Perttuli rupes laittaa meille uutta turpua valmiiksi. Siirretään tuo kompurapuoli vanhasta turpasta ja pannaan se tuohon uuteen paikalle. Oliko vähän sitä öljyä siellä? Oli se vähän läsken läpi. No se näyttääkin siltä, että siellä on niinkö on öljyä. Pieni vika. Pieni vika. Korjataan, laitetaan uusi sinne, niin ei oo enää sitten vika. Eikö ihan mukava ruveta näippäin värkkää? Ollaan me käyty tuosta moottoria irrottamassa ja vähän tutustumassa kohteeseen, mutta nytkö saa laittaa niinku kasaahan päin, niin Ihan minusta vaihtelua. me joudutaan vielä käydä parina iltana motorhomen piiri. Kävisikö joku tekee ne viimeiset Listatukset loppu. Niin. Eikö meidän pitää nyt pinnistellä. Se ei voi olla niinkö sillä niinkö omakotitalon rakentamisen kanssa, että kyllä ne kerkiää sitten laittaa, kun asutaan siellä. Niin ne puuttuu vielä 20 vuoden päästäkin ne listat, jos ei niitä nyt laita. Tepin kanssa vieläkin revitään teippejä täällä. No ollaan me muutama teippi saatu irti. Niin joo. Mä sain tuosta splitteristä justiin teipit pois. Pitäis panna vähän pakkelia näihin tiettyihin paikkoihin ennen teipparin saapumista, mutta jostain kumman syystä meidän kaikki tavarat on sillä kärrytyömaalla. Kaikki pakkelikin on viety sinne. Vaikea, kun on 200 paikkaa työmaalla. Niin jo. Perttuli laittoi siihen takapuskurin paikalle. Mä kävin vähän pitämässä siitä. Sehän istuu hyvin, eikö istu? No, mä en tiedä miten se pitäisi istua. Kyllä se istuu. Sehän on heti, eikö ookin niinku USA Volvo sanoo linjat Tepi tuossa? Pikkusen paremmin. Pikkusen paremmin, joo, niin onkin. Hienosti meni. Hyvä fiilis. Hyvä. Mikalla on joku projekti täällä. Tää on eri projektia. Tämä näkyy eri paikassa tämä video. Niin tätä ei vielä kukaan tiedä mihin se tätä laittaa. Se leviää joskus. No niin, mikä meille on tullut tänne Nuutisen Villeltä? Se kauan odotettu moottori. Kyllä. Onko sitä odotettu kauan? No ollaan me odotettu. Joo. Joo, huomenna päästään paneen paikalle. Siinä se olisi valmiina menossa tuon. Perttuli vielä, että hyvä, ettei aivan pitää yötä vasten ruveta ruuaa haastaa sinne paikalleen, kun virtaa olisi hirveästi.
Te joutuu käydä töissä huomenna, kello on jo 9 illalla, niin sen verran käydä levähtämässä, että siinä on vauhtipyörä paikallaan ja kaikki on muuta kuin niputtellaan loput paikalle siihen ja työnnetään tuonne pessu. Eikö niin? Iltakaakka. Tässä on Samsonas, johon Perttolin kanssa laitettiin öljyt. Sivutäyttöreiästä tuli öljyä pöydälle jo, niin silloin se on täys. Nyt me ruvetaan laittaa tuo laatikko tänne moottoriin paikalleen. Tähänhän me kirettiin jo kytkin laittaa paikalleen ja simmata painelaakeri ja kytkin koppaus siinä. Niin pukataan se laatikko siihen perään kiinni ja ruvetaan sitten suunnittelemaan sitä tonne paikalle. Nyt se on saatu sinne paikalle. Nuin vaan se. Eikö mennyt tepi vaan niinkö melkein niinkö muuta kuin vaan Nakkas paikalla. pukkas se sinne. Ainakin se on ollut ennenkin. Mä en tiedä sinne, jäikö meillä tepi yksi mieskin tuonne väliin vielä siellä. Yksi on tuollakin. Jos täällä olisi. Joo, ei kyllä se. Aika nätisti se menee kyllä paikalleen, kun se on jonkun kerran sinne mallattu. Ei sitten hirveästi imusaria ja vähän sähköjä ja kennoja sun muita, niin ei muuta kuin käyntiin. Muuta tuo käy.